Tervehdys sinne apteekkeihin ja kaikille muillekin kuulijoille ja tervetuloa tähän Fimean järjestämään webinaarin biologisten lääkkeiden lääkevaihdosta. Minä olen Tiina Kuosa ja toimin tämän webinaarin juontajana. Syy tälle webinaarille, tosiaan niin kuin varmasti hyvin tiedätte, on tämä biologisten lääkkeiden lääkevaihto, sen alkaminen, eli lääkevaihto laajenee näihin biologisiin lääkkeisiin huhtikuun alusta alkaen. Näin niin kuin käytännössä. Lakimuutoksethan tulivat voimaan jo vuoden alusta, mutta käytännössä lääkevaihto alkaa vaiheittain huhtikuun alusta. Silloin mukaan tulee enoksapariinivalmisteet ja sitten siitä edetään niin, että ensi vuoden alusta sitten muut biologiset lääkkeet lukuun ottamatta insuliineja ja niiden lääkevaihtoon edetään sitten 25 vuoden huhtikuussa, kun Clarkin insuliinit tulee mukaan lääkevaihtoon ja sitten loput pitkävaikutteiset sitten vuoden 2026 alusta alkaen. Ja tosiaan tästä syystä tänään ollaan tämän webinaarin parissa ja käydään tätä aihetta käytännön näkökulmasta läpi sen apteekkityön kannalta. Ja meillä on täällä tänään 3 esitystä, 3 puhujaa, jotka käy tätä aihetta läpi ja käydään myös läpi sitten ennakkokysymyksiä, palataan niihin tuohon kohta. Tosiaan meillä on Jukka Sallinen Fimeasta, käy läpi tätä biologisten lääkkeiden vaihtokelpoisuusasiaa. Sitten Tommi Rantalainen, sitten biologisten lääkkeiden lääkevaihdon hyviä toimintatapoja apteekissa. Ja sitten vielä Jaana Harsia-Alatalo Kelasta käy läpi korvattavuusasioita biologisten lääkkeiden lääkevaihtoon liittyen. Teillä näkyy siellä ruudun oikeassa reunassa tämmöinen keskustelupalsta, jossa voi esittää kysymyksiä koko tämän webinaarin esitysten ajan. Osaan niistä varmasti tulee vastaukset jo tässä webinaarin puhujien esitysten aikana, mutta sitten webinaarin lopussa meillä on osuus, jossa vastataan näihin webinaarin aikana tulleisiin kysymyksiin ja myös ennakkoon lähetettyihin kysymyksiin. Kiitos niistä jo tässä vaiheessa, niitä tuli runsaasti. Mutta näitä tosiaan käydään siellä loppupuolella sitten läpi. Ja jos joitain semmoisia kysymyksiä, joita ei siinä ehditä, tai ne ovat semmoisia, että vaatii vähän pidemmän selvityksen, niin sitten myös vastataan kysymyksiin tämän webinaarin jälkeen sekä Fimean verkkosivuilla että Kelan verkkosivuilla liittyen siihen, kumman vastuualueelle kysymykset sitten kuuluu. Myös webinaarin jälkeen on mahdollisuus lähettää sitten vielä kysymyksiä, niitä varmaan herää tässä ennen kuin käytännössä siihen lääkevaihdon pariin päästään huhtikuun alussa, niin kysymyksiä vielä tulee. Niitä voi tosiaan lähettää sitten vielä Fimean apteekkivalvontaan osoitteeseen apteekit@fimea.fi ja Kelan vastuulle kuuluvia lääkekorvausvaiheisia kysymyksiä, niin niissä voi olla sitten yhteydessä kyseiseen tilityksiä käsittelevään Kelan yksikköön. Tämä webinaari myös tallennetaan ja tallenne julkaistaan Fimean verkkosivuilla noin muutaman viikon päästä. Ja ne tallenteet tulee tekstitettynä sekä suomeksi että ruotsiksi. Ja tästä uutisoidaan sitten vielä Fimean sivuilla kaikille. Tiedätte sitten milloin tallenne on saatavilla. Ja sen pidemmittä puheitta annan puheenvuoron ensimmäiselle esiintyjälle eli Jukka Salliselle, ja Jukka tulee kertomaan teille yleisesti biologisten lääkkeiden vaihtokelpoisuudesta. Hyvää iltapäivää kaikille minunkin puolesta. Minun osuudessa on tarkoitus käydä vähän läpi ihan alkuun, että mitä nämä biologiset lääkkeet nyt on, että ihan kerrotaan pieniä perusasioita niistä ja sitten tästä vaihtokelpoisuudesta vähän tarkemmin. Eli biologiset lääkkeet, ne on suurimolekyylisiä useimmiten ja paljon monimutkaisempia kuin nämä perinteiset kemialliset lääkkeet. Ne tuotetaan tai uutetaan biologisista lähteistä ja niistä puhutaan tällaisista täsmälääkkeinä, koska ne pystyy useimmiten hyvinkin tarkasti osumaan vaan niihin soluihin ja solujen kohteisiin, joihin ne on suunniteltu osuvan verrattuna näihin kemiallisiin valmisteisiin, jotka ei ole ihan niin spesifiä. Niillä on tyypillistä, että ne annostellaan yleensä infuusiona joko laskimoon tai sitten pistoksena ihon alle. Suun kautta niitä ei yleensä voida ottaa, ne eivät sieltä vaikuttaisi hyvin, mutta tavallaan hyväkin puoli usein on se, että niitä ei sitten myöskään tarvitse annostella niin usein.
Niitä voidaan jaotella perinteisiin biologisiin lääkkeisiin ja bioteknologisiin lääkkeisiin ja sitten hyvinkin tämmöisiin monimutkaisiin kehittyneisiin terapiavalmisteisiin, niin kuin geeniterapiat tai tällaiset solumuokotut T-solut ja muut tämmöiset aika hienot tuotteet teknisesti. Mutta bioteknologisista lääkkeistä muutama sana lisää. Suurin osa näistä biosimilaareista, mistä nyt tässä vaihdossa on kyse, niin ovat näitä bioteknologisia lääkkeitä. Eli ne valmistetaan tällaisessa yhdistelmä-DNA-tekniikalla, eli tämmöisen plasmidiin laitetaan tietyt sekvenssit geeneistä, joita sitten halutaan ilmentää erilaisissa järjestelmissä, joissa sitä varsinaisesti tuotetaan bakteereissa, hiivoissa tai erilaisissa soluviljelmissä. Tällä tavalla valmistetaan tällaista rekombinaatti-insuliinia esimerkiksi, tai sitten erilaisia kasvutekijöitä tai just tällaisia vasta-aineita. Se on hyvin tyypillinen lääkemuoto näissä. Sitten tämä tuotantoprosessi on hyvin monimutkainen ja se vaikuttaa aika paljon tietysti sitten siihen sen tuotteen laatuominaisuuksiin. Tällaista vaihtelua tuotantoerien välillä esiintyy ja sitä kontrolloidaan hyvin monella eri testillä. On huomioitavaa muun muassa, että alkuperäislääkkeen eri erien välillä voi olla ihan yhtä paljon vaihtelua kuin esimerkiksi biosimilaarin ja alkuperäislääkkeen välillä olevissa erissä. Käyttöaiheita näillä on nykyisin jo myyntiluvan saaneilla on muun muassa autoimmunisairaudet, syöpä, krooniset suolistosairaudet, joitakin mainitakseni tässä. Biosimilaari, mikä se sitten on? Biosimilaarikin on biologinen lääke, mutta se on siis tällainen, puhutaan kopiolääkkeestä, eli se ei ehkä ole ihan hirmu hyvä termi siinä mielessä, että nyt kun tuossa kuvassa, jos näette kuinka iso koko ero tämmöiseen perinteiseen kemialliseen lääkkeeseen, jossa nyt esimerkkinä on aspiriini, se tuskin edes näkyy sinne. Se on tämän ison vasta-ainemolekyylin rinnalla siinä, niin näette, että se on niin valtavan kokoinen molekyyli, että siinä väkisinkin jonkinnäköistä tietynlaista vaihtelua esiintyy, ja sen takia se kopio ei ole niin kuin täsmällinen kopio, josta niin kuin varsinaisesti tällaisessa pienimolekyylärisessä valmisteessa voidaan puhua. Eli se on kehitetty samankaltaiseksi ja ihan vertailukelpoiseksi, ja nämä vertailtavuustutkimukset on oleellisessa osassa biosimilaarien kehitystä, eli tosiaan hyvin moninaisilla tutkimuksilla varmistetaan laatuominaisuudet, biologinen aktiivisuus, farmakokinetiikka ja turvallisuus ja tehokkuus sitten ihan ihmistutkimuksissa. Ja sitten tätä biosimilaarilla voidaan sitä myyntilupaa hakea sitten vasta, kun alkuperäislääkkeen tämä dokumentaatiosuoja on rauennut. No onko nämä sitten turvallisia nämä biosimilaarit? Se on tietysti se yksi iso kysymys, mitä tässä voidaan esittää. Käyttökokemusta on nyt siis todella valtavasta määrästä potilaita, ja mitään oleellisia eroja ei ole havaittu biosimilaarien ja alkuperäislääkkeiden välillä, myöskään silloin, jos niitä on vaihdettu samalle henkilölle. Yhtään biosimilaaria ei ole vedetty markkinoilta turvallisuussyistä tai tehottomuuden takia, ja mitään erityisiä muutoksia valmisteen yhteenvetoon ei ole näiden välillä täytynyt tehdä verrattuna siihen viitevalmisteeseen. Eli voidaan todeta, että nämä EU:ssa hyväksytyt biosimilaarit on yhtä tehokkaita ja yhtä turvallisia ja laadukkaita kuin niiden alkuperäisvalmisteet. Se ei tietenkään tarkoita, että ne olisi täysin turvallisia. Nämä on hyvinkin potentteja lääkkeitä sinällään, että niitä on huolellisesti käytettävä niin kuin alkuperäislääkettäkin. Mutta siis eroja ei ole osoitettu. Fimea on ollut tässä itse asiassa hyvinkin paljon tämmöinen edelläkävijä, ja Fimea jo noin 9 vuotta sitten julkisti tällaisen
oman kannanoton biosimilaarista. Niitä voitaisiin vaihtaa lääkärin valvonnassa ihan ilman ongelmia, ja nyt Euroopan lääkevirastoverkosto ja Euroopan lääkevirasto yhdessä on viime vuonna sitten tehnyt tällaisen vastaavanlaisen lausunnon. Mutta todellakin tämä kaikki perustuu hyvin laajaan tieteelliseen näyttöön ja sen lisäksi nyt tähän kertyneeseen pitkään käyttökokemukseen, mistä jo äsken mainitsin. Ihan muutama sana tästä kustannuksista, ei mennä sen tarkemmin siihen, mutta tuossa on ihan esimerkkinä esimerkiksi infliximab ja adalimumab ja niiden Suomessa menneet tukkumyyntimäärät. Puhutaan näiden kahden lääkkeen kohdalla noin 100 miljoonan euron myynnissä tukkumyyntinä, jotenka nämä on merkittäviä taloudellisesti, ja sehän nyt tässä on tietysti taustalla, että näitä kustannuksia nyt pyritään pitämään aisoissa tällä biologisella vaihdolla. Ei mennä nyt näihin lukuihin sen enempää. Siinä on joitakin kuitenkin viitottamaan tätä ajatusta. Mutta lääkevaihto, miksi tämä on tärkeää? Tosiaankin tämä kustannustehokkuus ja sekä ostaja että yhteiskunta säästävät sitä kautta rahaa, ja se on tässä tavoitteena biosimilaarinkin kohdalla. Lääkevaihtohan meillä on ollut käytössä jo hyvin pitkään, vuodesta 2003 saakka, ja sitä on sitten vähän säädetty lääkelain kautta, 2005 on laajennettu tietyiltä osin, ja viime vuonna sitten tuli nämä inhalaatiovalmisteet myös mukaan vaihtoon. Ja nyt sitten tämän vuoden alusta on tullut tämä uusi laki voimaan, ja vähitellen myöskin näitä biologisia valmisteita sitten ja biosimilaareja tulee vaihdon piiriin. Ja vaihtokelpoisuuden määrittelee Fimea ihan lakisääteisesti. Fimea julkistaa vaihtokelpoisten lääkevalmisteiden listat 4 kertaa vuodessa, ja sen mukaan mennään. Mutta millä periaatteella Fimea sitten näitä luokitteluja tekee? Tässä on nyt tällainen niin kuin pääperiaatteet. Joitakin poikkeuksia tähän aina tulee, on erityistapauksia, mutta hyvin pitkälti näillä periaatteilla se määrittely tehdään. Eli valmisteet ensinnäkin niiden pitää sisältää saman määrän samaa vaikuttavaa ainetta tietenkin, tai sitten saman vaikuttavan aineen biologista versiota sama määrä. Jos on liosmuotoinen aine, sen pitoisuuden pitäisi olla sama, sen vaikuttavan aineen pitoisuus siis, ja lääkemuodon pitäisi olla sama. Ja sitten näiden pitäisi olla myös osoitettu olevan biologisesti tai hoidollisesti samanarvoisia. Tämä biologinen samanarvoisuus voidaan osoittaa siis bioekvivalenssitutkimuksilla, mutta tietyillä valmisteilla se ei kerro ihan kokonaan sitä samanarvoisuutta, niin kuin esimerkiksi inhalaatiovalmisteet on sitten osoitettu myös muilla tavoin. Ja sitten tietyt poikkeukset, jos valmisteen tai terapeuttinen leveys tai lääkeaineen terapeuttinen leveys on hyvin kapea, niin silloin voidaan miettiä, että voidaanko hyväksyä niin kuin turvallisuussyistä lääkkeitä vaihtoon. Että näitä asioita punnitaan jokaisen lääkevalmisteen ja niiden substituutioryhmien kohdalla. Tuossa toteaisin myös, että nämä lääkemuotojen erot ei välttämättä vaikuta vaihtokelpoisuuteen. Tämä nyt ei liity erityisesti biosimilaareihin, mutta tämä on ollut sitten jo aiemmin voimassa, eli että esimerkiksi kapselia ja tablettia voidaan vaihtaa päittäin. Näistä on tietynlainen lista olemassa Fimean sivuilla. Mutta sitten tämä antolaiteasia on tullut tässä hiukan uutena jo viime vuonna inhalaatiovalmisteiden kohdalla, ja tässä ehkä se johtava ajatus on nyt se potilasturvallisuuden varmintaminen. Ja sen takia sinne lakiinkin on tullut pykäli, että tästä erityisesti vielä tästä laiteneuvonnasta mainitaan. Mutta me ollaan ajateltu se niin, että antolaitet voidaan tosiaan katsoa vaihtokelpoiksi, jos ne on samaa lääkemuotoa ja antotapaa, ja ne erot ei ole niin poikkeuksellisia, että se potilasturvallisuus vaarantuisi.
Se pääperiaate on, tämä on ehkä ollut varmaan epäselvää, mutta että siis esitäytetty ruisku ja vastaava esitäytetty kynä ei Fimean tulkinnan mukaan ole sit sellainen, tai se on jo sen verran iso ero, että ne ei ole vaihtokelpoisia tällaiset valmisteet keskenään, vaikka nämä muut asiat täyttyisi. Sitten on tällaisia tapauksia, joissa tämä antolaite voi olla erillinen ja siihen on niin kuin olemassa joku lääkeampulli tai vastaava lääkeainetta sisältävä osa. Inhalaatiolaitteessakin voi tällaisia tulla. Niin ollaan katsottu, että voidaan laittaa vain vaihtoon silloin tällaiset valmisteet keskenään, jos se on todella osoitettu, että ne ei pelkästään nämä komponentit niistä sovi toisiinsa niin kuin fyysisesti, vaan myöskin, että se on osoitettu, että ne todellakin toimii, jos niitä ristiin käytetään. Sitten keskusteluissa on ollut myöskin, että mitä sitten tehdään, jos on tällaisia antolaitteisiin liittyviä lisäominaisuuksia, kun esimerkiksi insuliinihoidossa on tällaisia elektroniikkajärjestelmiä ja jopa tämmöisiä applikaatioita, mitä sitten hyödynnetään, niin niissä me tullaan sitten arvioimaan, että milloin se on enää niin kuin kokonaisuus huomioidaan järkevää, että tällaiset valmisteet sitten vaihtuisivat, jos siitä aiheutuu kohtuutonta niin kuin vaaraa potilasturvallisuudella, niin se on se niin kuin se johtava ajatus tässä, että silloin mahdollisesti tällaisia ei laitettaisi samaa vaihtoryhmää. Sitten tämä on ehkä semmoinen asia, mistä on nyt tässä yhteydessä vielä hyvä mainita. Meillähän on perinteisesti ollut käytössä tämmöinen substituutioryhmä, ja sitä tullaan nyt jatkossakin käyttämään näissä apteekkivaihtoon soveltuvissa lääkevalmisteissa, myös biosimilaarien kohdalla, eli siinä ei sinänsä tule yhtään mitään uutta. Mutta koska tässä on ollut jo lääkkeen määrääjillä velvollisuus määrätä sitä halvinta valmistetta tässä siirtymäaikana ennen kuin apteekkivaihtoon mennään, niin me ollaan jouduttu ottamaan käyttöön tämmöinen biosimilaarikoodi. Tuossa punaisella ympyröitynä näkyy tämmöinen G001 ja sitten 003, niin tämä on ihan vaan sitä varten otettu käyttöön, että on voitu ryhmitellä näitä valmisteita nyt vertailukelpoisiin ryhmiin. Ja nyt sitten voidaan se sanoa, että on hyvin todennäköistä, että nämä vertailuskelpoiset ryhmät tulee olemaan hyvin pitkälti niitä samoja kuin nämä substituutioryhmät, mutta ne rupeaa sitten vasta ne substituutioryhmät alkamaan silloin, kun kukin lääkevalmisteryhmä tulee vaihtoon ja se vaihto tulee ajankohtaiseksi. Eli apteekissa tarvitsee jatkossakin katsoa vain näitä substituutioryhmiä, mutta että ehkä se on hyvä työtä, että erilaisissa järjestelmissä voi tällaisia biosimilaariryhmiäkin vilkkua, että jos mietitte mitä se on, niin se on tätä varten jouduttu tällainenkin ryhmittely ottamaan käyttöön. Mutta nyt tulisin tavallaan tähän yhteenvetoon, jossa yritän tehdä tästä asiasta mahdollisimman yksinkertaisen, eli tämä lääkevaihto apteekissa perustuu siis Fimean laatimaan vaihtokelpoisten valmisteiden luettelon substituutioryhmittelyyn, ja kaikki sen saman substituutionumeron omaavat valmisteet voidaan vaihtaa keskenään apteekissa automaattisesti lähes samoin periaattein kuin tähänkin asti. Ja sitten nämä lähes samoin, ehkä tähän sitten keskitytään tämän webinaarin kaikki loppuaika. Eli uusia asioita tulee olemaan se, että vaihtoa ei saa tehdä biologisten osalta alle 18-vuotiaalle. Siihen tulee poikkeuksia, palaamme siihen kohta. Ja sitten potilaan käytössä ollutta biologista valmistetta ei yleensä vaihdeta kuin aikaisintaan 6 kuukautta edellisestä vaihdosta. Tähänkin tulee selvennystä jatkossa. Ja sitten tämä antolaitteen käyttöopastus, joka periaatteessa ei ole täysin uusi asia. Apteekilla on ollut velvoite aina antaa käyttöopastusta, mutta sitä on nyt haluttu korostaa, koska tässä tulee sitten totta kai jonkun verran uutta opeteltavaa. Mutta uskoisin, että tämä on nyt tämä mun osuus tässä vaiheessa ja kiitoksia kaikille tähän mennessä tarkkaavaisuudesta. Hyvät farmasian ammattilaiset, päivää minunkin puolesta. Olen Tommi Rantalainen apteekki- ja huumausainevalvonnasta Fimeasta ja
kerron teille seuraavaksi biologisten lääkkeiden lääkevaihdon hyvistä toimintatavoista apteekissa. Ja tässä on vielä tämä aikataulu, miten nämä biologisten lääkkeet tulee tähän lääkevaihdon piiriin. Ja tänä vuonnahan sieltä ei ole tulossa muita kuin nämä pienimolekyyliset hepariinit. Ja sieltä todennäköisesti ei kovin montaa valmistetta ole tulossa, joten aika rauhallisesti alkaa tämä. Ensi vuonna on sitten tulossa paljon enemmän näitä valmisteita vaihdettavaksi. Ja tuosta haluaisin vielä muistuttaa, että kaikkien biologisten lääkkeiden nämä suoratuonti, rinnakkaistuonti ja rinnakkaisjakeluvalmisteet on jo tällä hetkellä ja tulee jatkossakin olemaan siellä Fimean julkaisemassa vaihtokelpoisten lääkkeiden luettelossa. Ja ne on keskenään vastaavia lääkevalmisteita, joiden antotavassa tai annostelulaitteissa ei ole eroja, eikä estettä niiden keskinäiselle vaihtamiselle ole, ellei lääkäri kiellä. Tässä on sitten vielä muistutuksena näiden biologisten lääkkeiden lääkemääräysten voimassaolosta. Eli viime vuoden alusta alkaen nämä biologisten lääkkeiden lääkemääräykset on ollut voimassa vain 1 vuoden määräämispäivästä lähtien. Ja näitä on nyt viime vuonna laadittu virheellisesti myös 2 vuotta voimassa olevina, johtuen siitä, että nämä tekniset muutokset näihin potilastietojärjestelmiin on tehty osittain viiveellä. Ja se lääkemääräyksen voimassaolo tarkistetaan apteekissa aina toimituksen yhteydessä ja tarvittaessa lähetetään se uusimispyyntö. Se kannattaa tietenkin hyvissä ajoin, kun jos huomataan, että se resepti on vanhentumassa, niin hyvissä ajoin lähettää sitten uusittavaksi. Ja tämä biologisten lääkkeiden lääkevaihto koskee vain näitä vuonna 2023 ja sen jälkeen laadittuja reseptejä. Tuossa on vielä linkit Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen ja sosiaali- ja terveysministeriön sivuille näihin tiedotteisiin, josta tästä asiasta kerrotaan. Että kannattaa käydä katsomassa, jos ette ole vielä niitä nähneet. No sitten nämä vuonna 2022 laaditut lääkemääräykset, niin ne voi olla kirjoitettu 2 vuodeksi, eikä se niiden voimassaolo aika lyhene takautuvasti. Ja niissä noudatetaan sitä reseptissä olevaa voimassaoloaikaa ja lääkevaihtoa ei näillä tehdä. Pois lukien tietysti nämä vaihtokelpoiset suoratuonti, rinnakkaistuonti ja rinnakkaisjakeluvalmisteet. No tässä on nyt sitten normaalin lääkevaihdon ja biologisten lääkkeiden lääkevaihdon ero tällä lailla karkeasti. Ja älkää huoliko, saatte semmoisen tarkan yksityiskohtaisen prosessikaavion tästä biologisten lääkkeiden lääkevaihdosta tuossa myöhemmin, tuossa Kelan esityksessä. Ja tässä on nyt vain karkeasti kuvattu näitä eroja, jotta päästään tässä asiassa alkuun. Eli tuossa ylempänä on tämä tavallinen lääkevaihto, joka on kaikille tuttu. Ja sitten tuossa alapuolella on biologisten lääkkeiden lääkevaihto, jossa on nyt keltaisilla laatikoilla nämä eroavaisuudet. Eli siellä ensin katsotaan, että onko potilas alaikäinen, ja jos on, niin sitä lääkevaihtoa ei tehdä. Sitten katsotaan, että onko lääkäri kieltänyt vaihdon. Sitten katsotaan, että onko lääke hintaputkessa. Jos ei ole, niin sitten arvioidaan se lääkevaihdon tarve. Ja sieltä katsotaan siis, että onko kyse ensimmäisestä toimituksesta tai onko edellisestä lääkevaihdosta yli 6 kuukautta. Palataan tähän myöhemmin vähän tarkemmin. Sitten kerrotaan siitä tosiasiallisesti halvimmasta vaihtoehdosta ja lopuksi toimitetaan se valittu lääke ja annetaan lääke- ja laiteneuvonta. Ja tuo laiteneuvonta on aiemminkin kuulunut osaksi lääkeneuvontaa, mutta nyt se on kuitenkin erikseen mainittu lääkelaissa biologisten lääkevaihdosta kertovassa kohdassa. Eli sitä on haluttu korostaa. Palataan siihenkin myöhemmin, mitä se käytännössä tarkoittaa. Ja tässä on nyt vielä, että mitä lääkelaki sanoo biologisten lääkkeiden lääkevaihdosta. Toimitettaessa biologista lääkettä tai biosimilaaria lääkemääräykseen perustuen apteekin on suoritettava lääkevaihto silloin, kun kyse on ensimmäisestä lääkemääräykseen perustuvasta toimituksesta tai lääkkeen käyttäjä on käyttänyt 6 kuukauden ajan samaa biologista lääkettä tai biosimilaaria, taikka edellisestä toimituksesta on kulunut 6 kuukautta. Muina aikoina toimitetaan sitä, mikä on viimeksi toimitettu. Kuulostaa hieman monimutkaiselta, eikö?
Tässä on nyt pureskeltuna osasiin tuo äskeinen. Tämän 6 kuukauden säännön tarkoitus on varmistaa, että potilaan käyttämä lääkevalmisteen antolaite ei vaihdu jatkuvasti, mikä voisi heikentää sitten sitä lääkitysturvallisuutta. Ja apteekin on arvioitava tämä biologisen lääkkeen lääkevaihdon tarpeellisuus jokaisella asiointikerralla ja vaihto tehdään tarvittaessa seuraavissa tilanteissa. Lääkkeen käyttäjä hakee apteekista ensimmäistä kertaa hänelle annetun lääkemääräyksen perusteella sitä biologista lääkettä. Noissa webinaarin ennakkokysymyksissä kysyttiin, että entäs jos on aloitettu jollakin valmisteella jo sairaalassa esimerkiksi tämä lääke, niin sitä ei huomioida, vaan siinä huomioidaan vaan se ensimmäinen apteekissa lääkemääräyksen perustuva toimitus. No sitten seuraava kohta on, että lääkkeen käyttäjä on käyttänyt samaa biologista lääkettä tai biosimilaaria 6 kuukauden ajan. Ja tämä lasketaan käytännössä siitä ostopäivästä, koska apteekissa ei voida tietää, että milloin se on tosiasiallisesti alkanut käyttää sitä lääkettä. Eli jos lääke on ostettu tammikuussa ja sitä on alettu käyttää helmikuussa, niin se lasketaan teknisesti siitä tammikuusta lähtien tämä. Ja sitten viimeinen kohta on, että lääkkeiden edellisestä toimituksesta on kulunut 6 kuukautta tai enemmän. Eli se on mahdollista, että siellä on siinä lääkkeen käytössä on joku pitempi tauko siellä välissä ja silloin aina sitten vaihto tehdään uudestaan tarvittaessa. Ja tässä arvioinnissa on huomioitava myös asiakkaan aikaisemmat reseptit. Ja apteekki tarkastaa ne aikaisemmat toimitukset sille kyseiselle biologiselle lääkkeelle tai biosimilaarille. Ja nämä järjestelmän toimittajat varmaan tässä sitten tarjoaa jonkunlaista tukea apteekeille. Ja järjestelmän toimittajat tekee varmasti parhaansa, että se järjestelmä tukisi käyttäjää mahdollisimman hyvin ja että apteekissa voisi sitten keskittyä näiden sääntöjen sijaan oleelliseen, eli asiakkaisiin ja lääkeneuvontaan ja lääke- ja lääkitysturvallisuuteen. No mitä lääkelaki sanoo sitten biologisten lääkkeiden lääkevaihdon poikkeustilanteista? Vaihtoa ei kuitenkaan saa tehdä, jos lääkkeen määrääjä on kieltänyt vaihdon lääketieteellisellä tai hoidollisella perusteella, tai jos lääkkeen ostaja kieltää vaihdon. Vaihtoa ei saa tehdä ennen kuin biologisen lääkkeen käyttäjä on täyttänyt 18 vuotta. Ja lääkkeen ostajalla on lisäksi aina halutessaan oikeus saada toimitushetkellä hänelle tosiasiallisesti halvin vaihtokelpoinen valmiste. Noissa webinaarin ennakkokysymyksissä kysyttiin mielestäni hyvin, että kun lääkelaki sanoo, että vaihdetaan ja sitten, että ei vaihdeta, niin miten se nyt on, että vaihdetaanko vai ei, niin vastaus siihen on, että se on tapauskohtaista, että välillä vaihdetaan ja välillä ei. Ja tässä on nyt tuo äskeinen kohta purettuna palasiin. Eli lääkevaihtoa ei tehdä, jos lääkäri on kieltänyt vaihdon. Se on selkeä. Lääkevaihtoa ei tehdä, jos ostaja haluaa kieltää vaihdon. Eli asiakkaalla on aina oikeus kieltäytyä siitä vaihdosta, mutta sillä voi olla vaikutuksia sitten siihen asiakkaan siitä lääkkeestä maksamaan hintaan. No, alle 18-vuotiaille toimitetaan aina lääkemääräyksessä olevaa lääkettä. Jos kuitenkin lääkärin määräämälle valmisteelle on olemassa vaihtokelpoinen täysin samanniminen valmiste, eli tämmöinen suoratuonti, rinnakkaistuonti ja rinnakkaisjakeluvalmiste, niin silloin lääkevaihto voidaan tehdä. Ja myös näiden biologisten lääkkeiden kohdalla siihen toimitukseen tulee aina sisältyä se tieto asiakkaalle tosiasiallisesti edullisimmasta lääkkeestä ja asiakkaalla on tosiaan oikeus vaihtaa siihen, ellei lääkäri ole kieltänyt sitä vaihtoa. No sitten mitä lääkelaki sanoo lääkeneuvonnasta. Tuossa ylempänä on tämä lääkelain yleinen neuvontavelvoite, mikä on pitkään ollut jo voimassa. Ja se menee näin, että farmaseuttisen henkilökunnan on neuvoilla ja opastuksella pyrittävä varmistumaan siitä, että lääkkeen käyttäjä on selvillä lääkkeen oikeasta ja turvallisesta käytöstä lääkehoidon onnistumisen varmistumiseksi. Ja nyt sitten vuoden alusta alkaen on tullut tämmöinen lisäys sinne lääkelakiin, mikä menee näin, että apteekin vaihtaessa biologista lääkettä tai biosimilaaria apteekin farmaseuttisen henkilökunnan on annettava lääkkeen ostajalle toimitettavan lääkevalmisteen oikean ja turvallisen käytön edellyttämä lääke- ja laiteneuvonta.
Ja nyt mennään sitten siihen, että mitä se käytännössä tarkoittaa. Ja selvitetään sen neuvonnan aluksi, että mikä lääkevalmiste ja antolaite on ollut aikaisemmin käytössä ja mitä terveydenhuollon toimintayksikkö on ohjeistanut siihen liittyen. Sitten varmistetaan, että se pistotekniikan ohjaus on saatu tai saadaan muualta terveydenhuollosta ennen lääkkeen käyttöönottoa, eli ennen kuin se ensimmäistä kertaa otetaan käyttöön. Ja tämä pistäminen lääkkeen antotapana, niin se on hoitajien erityisosaamista ja se pitäisi siellä muualla terveydenhuollossa ensin opastaa. No sitten annetaan toimitettavan lääkevalmisteen oikean ja turvallisen käytön edellyttämä lääke- ja laiteneuvonta. Ja se annettavan antolaiteohjeistuksen on oltava tarpeeksi yksityiskohtaista. Eli ihan kohta kohdalta havainnollistetaan, miten se vaihdetun lääkevalmisteen ja antolaitteen oikea käyttö tehdään. Ja esimerkiksi pakkausselostetta tai sitten demolaitetta, asiakasvideoita tai muuta myyntiluvan haltijan neuvontamateriaalia käytetään siinä avussa. Ja nyt jos siellä ei ole apteekissa saatavilla näitä demovideoita tai demolaitteita, niin sitten on mentävä sillä, mitä on. Eli aina löytyy kuitenkin se pakkausseloste vähintään, ja sielläkin on hyvin ja kattavasti kerrottu niitä asioita. Ja nämä pakkausselosteet löytyy myöskin Fimean sivuilta sähköisenä, jos asiakas ei halua, että revitään se pakkaus siinä auki. Ja näistä demolaitteista ja videoista ja materiaaleista on tullut paljon ennakkokysymyksiä, ja Fimea ei voi velvoittaa myyntiluvan haltijoita toimittamaan demolaitteita ja videoita apteekeille, mutta olemme pyytäneet heitä toimimaan näin. Ja tuo meidän luvat ja tarkastukset yksikön päällikkö on viestinyt asiassa tuonne lääketeollisuuden suuntaan. Ja näillä demolaitteilla ja videoilla antolaiteneuvonta olisi havainnollisempaa, mikä voi parantaa sitten tätä lääkehoidon onnistumista ja vähentää asiakkaiden yhteydenottoja sekä apteekkiin ja muualle terveydenhuoltoon ja myöskin sinne myyntiluvan haltijoihin. Mutta kuten sanoin, niin ei voida velvoittaa. Sitten apteekissa varmistetaan kaikissa tilanteissa, myöskin puolesta asiointitilanteissa ja etämyyntitilanteissa, että lääkkeen käyttäjällä on se oikea toimitettavan valmisteeseen tarkoitettu antolaite. Ja nyt me ei vielä tarkalleen ottaen tiedetä, että minkälaisia valmisteita siellä on tulossa lääkevaihdon piiriin esimerkiksi vuoden päästä, joten ei ole ihan varmaa, että voiko siellä olla semmoisia yhteensopivuusongelmia, mutta tämä asia on kuitenkin huomioitava. No sitten nämä lääkevaihdon tiedot sisältävä ohjelippu, niin se kiinnitetään toimittamisen yhteydessä kaikkiin niihin vaihdetun lääkevalmisteen pakkauksiin, ihan niin kuin tähänkin asti. Joskus kuulee kysyttävän, että onko se pakko joka pakkaukseen liimata, niin kyllä se on, että se on siellä lääkkeiden toimittamismääräyksessäkin sanottu. Se on tämmöinen lääkitysturvallisuustekijä. Ja siellä jos on asiakkaalla on monta eri lääkettä käytössä ja lääkevaihdon takia siellä sitten pakkausten ulkonäkö ja lääkkeiden nimet vaihtuu, niin siellä voi olla sitten aika monenkirjava joukko pakkauksia siellä asiakkaan lääkekaapissa. No sitten vaihdettua lääkevalmistetta ja antolaitetta toimitettaessa käydään läpi myös mahdolliset oleelliset erot aiemmin käytössä olleeseen laitteeseen. Tämäkin on nyt vähän tämmöistä uutta asiaa. Toki noissa inhaloitavien lääkkeiden kohdalla tämä tuli jo mukaan. Mutta tuolla Fimean verkkosivuilla olevaan lääkehakupalveluun tulee nyt biologisten lääkevalmisteiden valmistekohtaiseen ohjaukseen liittyviä tekstejä, jotka huomioivat näitä substituutioryhmän sisäisiä valmisteeroja, ja ne on tarkoitettu nimenomaan tukemaan apteekkien lääkeneuvontaa. Ja se lääkehakupalvelu löytyy sieltä Fimean sivuilta. Tuolla oikeassa alareunassa on tuo linkki. Ja tuossa vasemmalla näette tämmöisen esimerkkitekstin. Tämä nyt on inhaloitavan valmisteen neuvontaa tukeva teksti, mikä tuossa on esimerkkinä, minkälaisia sieltä sitten löytyy. Ja tällä hetkellä näitä biologisten lääkkeiden valmistekohtaisia tekstejä ei vielä ole näkyvissä siellä lääkehaussa, mutta ne tulee sinne sitä mukaan, kun biologisia lääkkeitä tulee lääkevaihdon piiriin. Ja sieltä lääkehakupalvelusta voi hakea esimerkiksi lääkkeen nimellä, VNR-numerolla tai sitten suoraan tällä substituutioryhmällä. Ja jos hakee substituutioryhmällä tai klikkaa sitä haetun lääkkeen substituutioryhmää, niin tulee lista näistä vaihtokelpoisista
lääkkeistä. Sitten neuvonnan lopuksi varmistutaan, että se ostaja on tietoinen, sen toimitettava vaihdetun lääkevalmisteen ja sen antolaitteen korvaavan se aiemmin käytetyn, ja että annettu neuvonta ja käyttöopastus on ymmärretty, jotta apteekissa vaihdettua valmistetta ja sen antolaitetta osataan käyttää oikein ja turvallisesti. Tämähän onnistuu parhaiten sillä lailla, että se lääkeuntatilanne on tämmöinen vuorovaikutteinen ja siinä on asiakkaalla mahdollisuus kysyä näitä asioita ja voi olla hyvä, että asiakkaaltakin välillä kysytään jotakin, niin pysyy paremmin hereillä siinä. Sitten vielä näistä poikkeavista tilanteista. Kaikki tämmöiset lääkkeiden toimituksessa tapahtuvat virheet ja muut lääke- ja lääkitysturvallisuutta vaarantavat tilanteet tulee dokumentoida aina apteekissa. Ja suurimmassa osassa apteekkeja on käytössä tämä HiPro-raportointityökalu, minne niitä voi kirjata. Eli nyt myöskin sitten kaikki tämmöiset biologisten lääkkeiden lääkevaihtoon liittyvät vaaratilanteet ja suosittelen kirjaamaan sinne myöskin kaikki läheltä piti tilanteet ja semmoiset tilanteet, tai asiat, mitkä on tullut sieltä muualta terveydenhuollosta, että esimerkiksi lääkkeen määräämispäässä on sattunut jotakin virheitä, niin kannattaa nekin kirjata tuonne ylös. Eli sinne kun kerrottui sitä tietoa, niin se on sitten tärkeää tuolle apteekin johdolle ja lääkitysturvallisuus vastaavalle, että ne voi sieltä sitten näiden tapausten avulla niin suunnitella erilaisia suojaavia ja ennaltaehkäiseviä toimenpiteitä ja tarvittaessa myöskin viestiä sitten eteenpäin näistä toistuvista ongelmista esimerkiksi. Ja apteekissa voidaan tarvittaessa tehdä lääkemääräyksestä poikkeava toimitus myös tarkoituksella, eli tämmöinen niin sanottu dokumentoitu poikkeama. Se tehdään kuitenkin ainoastaan tilanteessa, jossa on kyse potilaan välttämättömän lääkehoidon turvaamisesta, jotta potilaan lääkehoito ei viivästy tai keskeydy. Eli käytännössä lääke on ihan loppu ja lääkäriä ei voida tavoittaa, resepti on vanha ja se on täysin välttämätön lääke, niin silloin voidaan poiketa sitä määräyksestä. Ja apteekkarin tai apteekin hoitajan tapauskohtainen harkinta tarvitaan aina näissä. Eli ei voi antaa semmoista yleisohjetta, että aina jonkun tietyn valmisteen kohdalla voidaan vaikka vaihtaa vahvuutta, koska siellä on joku saatavuushäiriö tai muu. Tapauskohtaisesti. Ja se toimitus ja sen syyt dokumentoidaan aina, ja tämä ei ole pysyvä ratkaisu minkään lääkemääräyksen kohdalla. Eli sitten kun se toimitus on tehty, niin sitten huolehditaan sen jälkeen, että se lääkemääräys korjataan tai saadaan uusi resepti. Ja nämä dokumentoitujen poikkeamien ohjauskirje on lähetetty apteekkeihin kesällä 2022 ja se löytyy tuolta Fimean sivuilta. Tuossa on linkki siinä. Ja sitten Fimean ohjauskirje näiden biologisten lääkevalmisteiden lääkevaihdosta on lähetetty apteekkeihin nyt tammikuussa ja sieltä löytyy tässä esityksessä mainittuja asioita ja paljon muuta. Kannattaa hyödyntää sitä henkilökunnan perehdytyksissä ja toimintaohjeiden laatimisissa. Ja tämähän täytyy tämä biologisten lääkevaihto huomioida noissa toimintaohjeissa myöskin. Ja sekin löytyy tuolta Fimean sivuilta, tuossa on tuo linkki. Siinä oli tämä minun osuus. Tsemppiä kaikille sinne apteekin arkeen. Kiitos. Hyvää iltapäivää. Minunkin puolestani olen Jaana Harsi-Alatalo. Tulen tuolta Kelan lääkeryhmästä ja työskentelen siellä proviisorina. Meille kuuluu lääkeryhmään muun muassa sairausvakuutuslain mukaisten lääkekorvausten toimeenpano ja apteekkien ohjeistus. Eli meitä lähtee teille SV-ohjeet ja apteekkitiedotteet. Mutta nyt katsotaan, miltä se näyttää tämä biologisten lääkkeiden lääkevaihto lääkekorvausten näkökulmasta. No, kuulimme jo tuossa edellä, että biologiset lääkkeet ovat erittäin kalliita. Ja vuonna 2022 10 lääkekustannuksiltaan suurimmasta
lääkeaineista 7 oli biologisia lääkkeitä. Ja niistä maksetut lääkekorvaukset olivat 12% kaikista lääkekorvauksista. Ja nyt me tavoitellaan lääkekorvaussäästöjä näillä lakimuutoksilla. Ja niistähän on tullut voimaan jo tämä ensimmäinen, eli lääkäreillä on lakisääteinen velvollisuus määrätä määräämishetkellä edullisinta biologista lääkettä. Ja Kelalle on sitten annettu laissa valvontavelvoite, eli me valvomme tuolla lääkevalvontatiimissä tätä lääkärin velvoitetta. Ja nyt astuu tämä toinen voimaan pikkuhiljaa, eli biologisten lääkkeiden lääkevaihto laajenee ja apteekeissa siis. No mennään ihan tuolta pääsääntöjen kautta, eli kerrataan vähän tätä tuttua ja mennään sitten vähän vaikeampaa uudempaan. Eli kun apteekissa toimitetaan reseptillä määrättyä lääkettä, niin apteekin on vaihdettava lääke sellaiseen yleisesti saatavilla olevaan vaihtokelpoiseen lääkkeeseen, joka on hinnaltaan halvin tai jonka hinnan ero halvimpaan on enintään se 50 senttiä. Eli vaihdetaan sinne hintaputkeen. Ja tämähän on lääkelaissa säädetty lääkevaihdon perusperiaate ja myös sitten meidän suorakorvauksen antamisen edellytys. Ja ihan tätä samaa periaatetta noudatetaan myös biologisten lääkkeiden lääkevaihdossa. Eli yleensä vaihdetaan, mutta on tilanteita, jolloin lääkettä ei saa vaihtaa. Ja jos lääkäri on kieltänyt lääkevaihdon lääketieteellisellä tai hoidollisella perusteella tekemällä siitä kiellon reseptiin. Jos asiakas voi aina kieltää lääkevaihdon, jos asiakas kieltää lääkevaihdon, niin ei sitä vaihdeta. Sitten on nämä, jotka ei nyt ihan tähän liity, mutta jos on vaihtokelpoisen epilepsialääkkeen käyttöaiheena epilepsian hoito, niin sitä ei saa vaihtaa. Tai sitten jos valmisteella on tämmöinen poikkeava käyttöaihe, joka on sitten kirjattu reseptiin ja puhutaan niin sanotusta poikkeavasta viitehintaryhmästä, niin silloinkaan ei saa vaihtaa. Tässä on sitten biologisten lääkkeiden lääkevaihdon erot muuhun lääkevaihtoon. Tässäkin vähän kertausta edelliseen, mutta jos on 18 vuotta täyttänyt asiakas, niin hänellä on oikeus käyttää samaa biologista lääkettä 6 kuukauden ajan. Mutta aina jos asiakas haluaa saada jonkun hintaputkessa olevan valmisteen, niin se voidaan aina hänelle toimittaa. Sitten jos on kyse alle 18-vuotiaasta asiakkaasta, niin hänen biologisen lääkkeen lääkevaihtoa ei voi tehdä biosimilaarin välillä eikä myöskään 2 eri biosimilaarin välillä. Mutta jos sillä reseptillä määrätylle valmisteelle on olemassa vaihtokelpoinen täysin samanniminen valmiste, ja nämä on näitä suoratuonti-, rinnakkaistuonti- ja rinnakkaisjakeluvalmisteita, niin näistä toimitetaan edullisin valmiste, ellei siis lääkäri ole kieltänyt lääkevaihtoa. Ja näinhän toimitaan nykyäänkin jo. No sitten tämä käsite sama biologinen lääke. Niin samaksi biologiseksi lääkkeeksi katsotaan keskenään vaihtokelpoiset valmisteet, joilla on täysin sama kauppanimi. Eli ne ovat juurikin näitä suoratuonti-, rinnakkaistuonti- tai rinnakkaisjakeluvalmisteita. Ja sekä alkuperäisellä biologisella lääkkeellä että myös biosimilaareilla voi olla samannimisiä suoratuonti-, rinnakkaistuonti- tai rinnakkaisjakeluvalmisteita. No sitten on käsite, että oikeus samaan biologiseen lääkkeeseen 6 kuukauden ajan. Ja tässä esitetään
miten 6 kuukauden ajanjakso lasketaan. Ja se lasketaan saman biologisen lääkkeen toimituspäivän avulla kalenterikuukausina. Eli lääkemääriä ei lasketa tässä tilanteessa. Ja sitten helmikuu on täysi kuukausi. Tämä tuli apteekkien ennakkokysymyksissä kysymyksiä. Ja tässä on esimerkki siitä, että 6 kuukauden ajanjakso ei ole ylittynyt. Tässä on toimittu biologista lääkettä X ensimmäisen kerran 28.8.2024. Toinen toimitus on ollut 30.11.2024. Ja tässähän tällä toisella toimituksella ei sinänsä ole, tässähän voisi olla monta toimitusta välissä, mutta sitten kun asiakas tulee apteekkiin hakemaan seuraavaa erää 28. helmikuuta 2025, niin 6 kuukautta ei katsota vielä ylittyneen tässä vaiheessa. Ja tällöin voidaan asiakkaalle toimittaa saman nimistä valmistetta sen Kelan korvaaman enimmäislääkemäärän. Ja sitten esimerkki, että 6 kuukauden ajanjakso on ylittynyt. Ja tässä myös biologinen lääke X, jonka ensimmäinen toimitus on 31.8.2024, toinen toimitus 2.12.2024 ja asiakas tulee apteekkiin hakemaan seuraavan erän 1.3.2025. Ja tällöin katsotaan, että 6 kuukautta on ylittynyt ja tulkitaan, että asiakas on jo käyttänyt 6 kuukautta samaa valmistetta. No sitten nämä vaihtokoodit eli perustelut, joita jo nyt käytetään apteekissa, kerrataan näitäkin pikkusen. Eli jos reseptissä olevaa lääkettä ei vaihdeta hintaputkeen, eli siihen valmisteeseen, joka on hinnaltaan halvin tai jonka hinnan ero halvimpaan on enintään tämä 50 senttiä, asia on perusteltava tilanteen mukaisella vaihtokoodilla. Ja siitä apteekin valitsemasta perustelusta, eli se koodi, jonka te valitsette, niin siitä riippuu se asiakkaalle tulevan korvauksen suuruus ja myös hänen maksamansa omavastuu. Ja siitä syystä onkin tärkeää, että apteekissa valitaan oikea tilanteeseen tarkoitettu koodi. Ja nämä koodit välittyy Kelalle sitten reseptin toimituksen yhteydessä. Kerrotaan vielä nämä vaihtokoodit ja siellä on ihan uusikin koodi punaisella kirjattuna, joka tulee nyt tässä biologisten lääkkeiden lääkevaihdon laajentumisessa. Eli ensimmäinen lääkäri on kieltänyt lääkkeenvaihdon. Tämmöinen koodi kun valitaan apteekissa, niin asiakas saa korvauksen lääkkeen koko hinnasta. Jos asiakas kieltää reseptissä olevan lääkkeen vaihdon, asiakas saa korvauksen viitehinnasta ja maksaa itse viitehinnan ylittävän osuuden. Ja sitten tämä uusi, sama biologinen lääke käytössä alle 6 kuukautta. Asiakas saa korvauksen lääkkeen koko hinnasta, kun tätä käytetään. Ja sitten viimeisimpänä saatavuusongelma, jota käytetään silloin, kun viitehintaisia valmisteita ei ole saatavilla valtakunnallisesti mistään tukkukaupasta. Eli hintaputki on tyhjä. Ja tällöin asiakas saa korvauksen lääkkeen koko hinnasta. Katsotaan sitten hieman tätä uutta koodia. Sama biologinen lääke käytössä alle 6 kuukautta. Ja tätä koodia saa käyttää silloin, kun asiakas on käyttänyt sitä samaa biologista lääkettä yhtäjaksoisesti alle 6 kuukautta. Eli hänellä on oikeus käyttää sitä se 6 kuukautta. Ja tällöin asiakkaalle toimitaan vielä sitä samaa lääkettä kuin edellisellä toimituskerralla, eli lääkettä, jolla on sama kauppanimi. Ja tämä lääke on siis hintaputken ylärajaa kalliimpi lääke. Ja koodia ei käytetä, jos kyseessä on lääkehoidon aloitus, eli silloin vaihto toimii.
jos edellisestä saman lääkevaihtoryhmän valmisteen toimituksesta on kulunut yli 6 kuukautta. Eli todennäköisesti ollut tauko siinä valmisteen ostamisessa. Tai jos se asiakas on käyttänyt jo sitä samaa biologista lääkettä yli 6 kuukautta. Silloin kai käytetään. No, piirrettiin teille sitten avuksi tämmöinen kuva, mitä erilaisia asioita teidän on pohdittava siellä apteekissa. Nyt te kauhistutte, että en näe mitään. Tämä on pilkottu nyt, näette kohta tämän pilkottuna, eli ensin katsotaan vasemmanpuoleista punaisilla merkattua linjaa, eli helppo tapaus. Ja tässä tosiaan niin kuin asiakas eikä lääkäri ole kieltänyt lääkevaihtoa, että mennään tämmöisellä ihan perusjuturulla. Ensin mietitään, että onko asiakkaalle aiemmin toimitettu kyseessä olevaa lääkärin määräämää biologista valmistetta tai sen kanssa vaihtokelpoista valmistetta. Ei ole. Sitten katsotaan, että mietitään, että onko lääkärin määräämä valmiste hintaputkessa. Ja jos se on hintaputkessa, niin silloin voidaan toimittaa lääkärin määräämä valmiste tai joku muu hintaputkessa oleva valmiste. Ja jos lääkärin määräämä valmiste ei ole hintaputkessa, niin silloin vaihdetaan lääkärin määräämä valmiste hintaputkessa olevaan valmisteeseen. Sitten lähdetään menemään vähän vielä pidempää reittiä, mutta uusia asioita tulee pohdittavaksi. Eli lähdetään taas tuolta, että onko asiakkaalle aiemmin toimitettu kyseessä olevaa lääkärin määräämää biologista valmistetta tai sen kanssa vaihtokelpoista valmistetta. No on toimitettu. Onko viimeisestä toimituksesta kulunut yli 6 kuukautta? On kulunut. Ja nyt palataan tuonne vasemman puolelle. Onko lääkärin määräämä valmiste hintaputkessa? Se on hintaputkessa. Voit toimittaa lääkärin määräämän valmisteen tai muun hintaputkessa olevan valmisteen. Ja jos lääkärin määräämä valmiste ei ole hintaputkessa, niin silloin vaihdetaan lääkärin määräämä valmiste hintaputkessa olevaan valmisteeseen. Ja eteenpäin. Lähdetään tuolta ylhäältä taas tätä punaista linjaa alaspäin. Ja onko viimeisimmästä toimituksesta kulunut yli 6 kuukautta? Ei ole. Onko edellisellä kerralla toimitettu valmiste tai sen kanssa samaniminen valmiste hintaputkessa? On. Voit toimittaa jonkun näistä samannimisistä hintaputkessa olevista valmisteista. Tässä vähän tekniikka. Onko edellisellä kerralla toimitettu valmiste tai sen kanssa samaniminen valmiste hintaputkessa? Eli lähdetään tuosta tähtikohdasta nyt alaspäin tuota punaista reittiä. Eli ei ole. Mietitään, kuinka kauan potilas on käyttänyt edellisellä kerralla toimitettua valmistetta. Ja jos hän on käyttänyt yli 6 kuukautta, katsotaan, että onko lääkärin määräämä valmiste hintaputkessa. Jos se on, niin voidaan toimittaa lääkärin määräämä valmiste tai joku muu hintaputkessa oleva valmiste. Ja jos se lääkärin määräämä valmiste ei ole hintaputkessa, niin silloin vaihdetaan valmiste hintaputkessa olevaan valmisteeseen. Ja sitten vielä viimeinen punainen linja. Eli kuinka kauan potilas on käyttänyt edellisellä kerralla toimitettua valmistetta? Alle 6 kuukautta.
toimita edellisellä kerralla toimitettu valmiste tai samanimisistä valmisteista edullisin käyttäen lääkevaihtokoodia B. Meillä apteekeille julkaistaan tietysti asiasta apteekkitiedote ja päivitetyt SV-ohjeet. Ja meillähän on nämä apteekeille tarkoitetut Kelan verkkosivustot tuolla www.kela.fi/apteekit osoitteessa. Ja myöskin toi kaaviokuva, yritämme laittaa sen siihen apteekkitiedotteeseen, että voitte sitten ehkä paremmin siihen vielä tutustua siellä apteekin arjessa ja miettiä, miten tämä nyt meneekään. Mä nyt vielä haluan sanoa teille, että tämä näyttää hyvin monimutkaiselta, mutta me ollaan pohdittu meidän juristien kanssa, että tämä voi mennä ihan helpostikin, että älkää nyt pelästykö kamalaa kaaviokuvaa. Toivottavasti siitä on teille apua. Kiitos paljon minunkin puolestani. No niin, nyt päästään vihdoin tähän ennakkokysymysten pariin ja kysymysosio muutenkin. Kiitos oikein paljon tähän mennessä. Siellä on runsaasti osallistujia meidän webinaarissa tällä hetkellä ja ennakkokysymyksiä saatiin paljon, kuten jo tuossa alussa kerroin, ja niitä näyttää sinne chattiinkin paljon virtaavan. Osaan on tullut vastauksia tässä jo näiden esitysten aikana ja nyt sitten käydään ensin tässä näitä ennakkokysymyksiä läpi ja sitten vielä käydään lopuksi näitä webinaarin aikana tulleita kysymyksiä läpi, mutta jotta päästään mahdollisimman paljon näitä kysymyksiä tässä purkamaan, niin mennään suoraan asiaan. Eli ennakkokysymyksissä siellä on kysytty, että apteekkeja hyödyttäisi tiivis, maksimissaan muutaman minuutin video jokaisen valmisteen pistämisestä ja laitteen käytöstä. Videon tulisi löytyä suoraan tuotteen loppuinfosta apteekkijärjestelmässä niin, ettei sitä tarvitse lähteä etsimään eri nettisivustoilta. Onko tällaisia tulossa? Miten Jukka vastailet? Joo, se on kyllä harmi, että tällaisia ei ole nyt saatu aikaiseksi. Näitä ei ihan heti ole kyllä tulossa mitenkään kootusti. Ne olisi varmasti hyödyllisiä. Joissakin muissa maissa tällaisia on pystytty tuottamaan, mutta me ei tietenkään voida suositella niiden käyttämistä. Fimea on kyllä suunnitellut, että tämmöiseen niin sanottuun lääketietovarantoon on niin kuin tehty tämmöinen kuvaus, että niitä sinne tuotettaisiin, mutta se asia ei ole nyt edennyt, että mikäli se sitten toteutuu jossain vaiheessa, niin mahdollisesti ne tulee sitten saataville, mutta valitettavasti tämä tilanne on tämä. Tietyllä tavalla asia on ehkä voinut vaikuttaa myöskin se, että lääkelain mukaan tällaiset reseptilääkkeisiin liittyvät informaatiot ei voi olla vapaasti saatavilla, että nyt täytyy olla niin kuin salasanan takana, niin sekin on saattanut vähän niin kuin vielä vaikeuttaa tätä tilannetta Suomessa. Kyllä, joo. Hyvä, mennään sitten eteenpäin. Videon lisäksi demolaite on tärkeä, koska osa asiakkaista ei hyödy videosta, vaan pistämisen opastamiseen tarvitaan demolaite, jotta jokainen asiakas pystyy hahmottamaan ohjeistuksen. Tämä huomattu apteekissa esimerkiksi Spiriva-lääkkeen käytön opastamisen kohdalla. Joskus vain konkreettinen näyttäminen laitteen kanssa saa asiakkaan hahmottamaan, miten toimia. Onko jokaiselta valmistajalta tulossa demolaite apteekkeihin? Voiko viranomainen velvoittaa valmistajia tällaisen toimittamiseen jokaisen apteekkiin? Tämäkin Jukalle. Joo, me ei valitettavasti voida tällaista niin kuin velvoittavaa tilannetta tässä. Meillä ei ole, me ei sitä voida niin kuin velvoittaa, mutta tietenkin voitaisiin olla kovin toiveikkaita, että mahdollisimman monet valmistajat pystyisivät näitä sitten toimittaa apteekkeihin, mutta tämäkin on tällainen asia, että toivomme lähinnä näin. Yksi asia, mikä toivottavasti myös helpottaisi sitä, että osa näistä laitteista saattaa olla hyvin samanlaisia, vaikka siellä on eri lääkeaineita, se kuitenkin se mekanismi voi olla hyvin samanlainen. Toivottavasti siitä on nyt sitä apua ainakin ja tietenkin toivotaan, että näitä sitten saataisiin mahdollisimman paljon. Se on varmaan just ehkä vielä mahdollisesti jopa videoita parempi, että saa ihan konkreettisesti kyllä näyttää sen. Ja kokeilla. Joo, kyllä. No sitten pitkävaikutteista insuliinia vaihdettaessa pitää ottaa huomioon myös, minkä värinen kynä asiakkaan käyttämässä ateriainsuliinissa on. Jos hintaputkessa on ainoastaan valmiste, jolla on selkeä sekaantumisvaara pitkävaikutteiseen insuliiniin, voiko tätä käyttää vaihtokiellon syynä, ettei asiakkaan tarvitse maksaa viitehinnan ylimenevää osaa?
No tämä on sellainen asia, että se jää sitten viime kädessä varmasti arvioitavaksi sellaisen lääkkeen määrääjälle, mutta tietysti nyt sitten mitä apteekissa ensiksi voi tehdä, niin ehkä kuitenkin miettii ensiksi ne keinot, että miten se sekaantuminen niin voitaisiin välttää. Jos huomataan, että ne on samanväristä, ne saattaa mennä sekaisin, niin jotakin sitten siinä tilanteessa voisi myös keksiä, että joku juttu siihen sitten. Mutta jos siinä todellinen vaaratilanne on, niin sitten se täytyy tietysti sen reseptin kirjoittaa, se arvioida. On se vaihtokieltokin niin kuin ainakin periaatteessa mahdollinen siinä sitten. Kyllä. Hyvä. No sitten, jos biologisten lääkkeiden lääkevaihdon saa tehdä aikaistaan 6 kuukauden välein, niin miten tapauksissa, jossa A, vaihdettuun valmisteeseen on tullut saatavuusongelma ja vaihdosta on kulunut alle 6 kuukautta, B, vaihdettu valmiste ei olekaan soveltunut asiakkaalle, C, asiakas haluaa vaihtaa toiseen tuotteeseen, vaikka alle 6 kuukautta on kulunut. Tommi, tämä taitaa olla sun vastuualuetta. No eli tuossa A-kohdassa, niin siinä suoritetaan se vaihto sitten saatavilla olevaan vaihtokelpoiseen hintaputken valmisteeseen. Ja jos ei siellä hintaputkessa sitten ole saatavilla olevia valmisteita, niin sitten toimitetaan sillä saatavuushäiriökoodilla sitä kalliimpaa valmistetta. No sitten B-kohdassa siellä kysyttiin vaihdettu valmiste. Joo. Valmiste ei olekaan soveltunut asiakkaalle. Joo, no siellä potilas tai apteekki ottaa sitten yhteyttä lääkkeen määrääjään ja tarvittaessa lääkäri voi antaa lääkemääräyksen lääkärin vaihtokiellon. Myös asiakas voi aina kieltää sen vaihdon, mutta sillä voi sitten olla vaikutuksia siihen asiakkaan maksamaan lääkkeen hintaan. Sitten oli vielä tuo C-kohta. Asiakas haluaa vaihtaa toiseen tuotteeseen, vaikka alle 6 kuukautta kulunut. Joo. No asiakkaalle voidaan sitten toimittaa tämmöisessä tilanteessa sitten myöskin jotakin toista tämmöistä vaihtokelpoista hintaputkessa olevaa valmistetta. Ja Fimea katsoo tuota niin kuin lääkitysturvallisuuden näkökulmasta, ja jos ne on siellä vaihtokelpoisten luettelossa, niin silloin sillä ei ole lähtökohtaisesti estettä sille vaihtamiselle. Selvä. No sitten mennään eteenpäin. Ohjeistaako muu terveydenhuolto pistotekniikan apteekin lisäksi myös silloin, kun valmiste vaihtuu kesken kaiken? Ei ohjeista. Eli silloin se lääke- ja laiteneuvonta annetaan siellä apteekissa. Eli jos se on kerran annettu se pistotekniikan ohjeistus, niin se riittää. Ja jos sitä ei ole tosiaan saatu kertaakaan sitä pistotekniikan ja alueen ohjausta, niin silloin tai siinä on ilmennyt jotakin ongelmia, niin sitten pitää ottaa yhteyttä lääkkeen määrääjään, joka sitten päättää niistä jatkotoimenpiteistä. Hyvä, tämä selkeä. Sitten asiakkaalla on oikeus vaihtaa lääke aina tosiaalisesti halvimpaan valmisteeseen. Nyt on paljon saatavuusongelmia lääkkeissä. Tarkoittaako tämä sitä, että asiakkaalla on siis oikeus vaihtaa biologinen lääke halvimpaan saatavilla olevaan valmisteeseen, vaikkei kyseessä oleva valmiste olisikaan hintaputkessa? Joo. Kyllä. Eli saatavuushäiriön tilanteissa niin voidaan vaihtaa edullisempaan vaihtokelpoiseen saatavilla olevaan valmisteeseen, vaikka se ei olisikaan siellä hintaputkessa. Hyvä. Sitten, no niin, nyt tulee pitkä, jos asiakas ottaa tammikuussa valmisteen A ja periaatteessa velvoite vaihtaa olisi vasta helmikuussa, mutta asiakas vaihtaa valmisteen helmikuussa valmisteeseen B, joka onkin edullisempi, johon hänellä on siis aina oikeus. Maaliskuussa asiakas haluaa vaihtaa takaisin valmisteeseen A, koska ei ole ollut tyytyväinen valmisteeseen B, esim. Se on vaikeampi käyttää. Saako hän vaihtaa takaisin kalliimpaan ilman, että hän kärsii siitä taloudellisesti, eli rokotetaanko Kela-korvauksessa, kun periaatteessa asiakkaalla olisi ollut oikeus käyttää valmistetta A puolen vuoden ajan. Tämä taitaa olla Jaanan tonttia. Kelalle vastattavaksi kyllä. No siis, joo, hyvin monimutkainen kysymys, mutta tosiaan jos asiakkaalle on toimitettu silloin helmikuussa eli viimeksi sitä valmistetta B, niin hänellä on toki oikeus käyttää sitä valmistetta B seuraavan 6 kuukauden ajan. Jos asiakas sitten haluaa sen A-valmisteen ja se on siellä hintaputkessa, niin toki siihen voidaan vaihtaa. Näinhän se menee. Jos sitten taas se valmiste A on siellä hintaputken ulkopuolella
ja siinä reseptissä ei ole määrätty tätä hintaputken ulkopuolella olevaa valmistetta, niin siis reseptissä on määrätty tämä hintaputken ulkopuolella oleva valmiste, eli valmiste A, niin asiakas saa aina kieltää lääkevaihdon, mutta silloin hän maksaa itse sen viitehinnan ylittävän osuuden. Se on asiakkaan oikeus. Joo. No niin, hyvä. Sitten, jos asiakas ottaa tammikuussa valmisteen A ja periaatteessa velvoite vaihtaa tulisi vasta heinäkuussa, mutta asiakas vaihtaa valmisteen helmikuussa valmisteeseen B, joka onkin edullisempi. Lasketaanko puolen vuoden toimitusaika aina siitä toimitetusta valmisteesta eteenpäin, eli hänellä on oikeus pysyä valmisteessa B seuraavat puoli vuotta? Kyllä. Eli 6 kuukautta voi käyttää valmistetta B, ja jos se edellisellä kerralla toimittu valmiste on A, eli se on vaihtunut siinä B:ksi. Kyllä. No sitten, jos aikaisemmin on toimitettu valmistetta X ja sen kohdalla ilmenee saatavuushäiriö, on valmiste pakko vaihtaa toiseen 6 kuukauden säännöstä huolimatta. Alkaako tämän vaihdon jälkeen 6 kuukauden säästö valmisteelle Y, vaikka valmistetta X olisi saatavilla seuraavalla toimituskerralla? Joo, kyllä näin on. Eli kyllä asiakkaalla on oikeus saada 6 kuukauden ajan sitä valmistetta Y, vaikka siellä olisi sitä X:ääkin saatavilla. Tultaksi, joo. Jep. No sitten, jos asiakas saa vaikka aina 3 kuukauden välein uuden reseptin, niin pitääkö katsoa vanhasta reseptistä, mitä valmistetta on toimitettu, vai päteekö 6 kuukauden sääntö silloin, jos on uusi resepti? Niin, pitää katsoa aikaisempien reseptien toimitustiedot, koska asiakkaalla on oikeus käyttää samaa valmistetta 6 kuukauden ajan tällaisessakin tilanteessa. No sitten on kysymys saatavuuskatkoksista. Jos asiakas on käyttänyt valmistetta 3 kuukautta, mutta valmistetta ei ole saatavilla seuraavalla hakukerralla, toimitetaanko edullisin saatavilla oleva valmiste saatavuuskatkos selitteeksi? Niin, jos tosiaan sitä edellisellä kerralla toimitettua valmistetta ei ole tukkuliikkeestä saatavilla, niin toimitetaan sitten joku hintaputkessa oleva valmiste. Ja jos mitään hintaputkessa olevista valmisteista ei ole saatavilla tukkuliikkeissä, niin silloin kyseessä on valtakunnallinen saatavuusongelma ja silloin toimitetaan edullisin saatavilla oleva valmiste. Ja meillä on sairausvakuutus ohjeissa apteekeille kohta vaihtokiellon syyt saatavuusongelma ja sen mukaisesti sitten toimitaan tässäkin tilanteessa. Hyvä. Sitten oli vielä semmoinen kysymys, että jos asiakas ei opi käyttämään toisenlaista annostelulaitetta ja haluaa palata seuraavalla kerralla itselleen tuttuun valmisteeseen, onko se mahdollista asiakkaan toiveen perusteella, vaikka ensimmäisestä toimituksesta ei ole kulunut 6 kuukautta? Vai pitääkö pyytää lääkäriltä uusi resepti tai vaihtokielto vanhaan reseptiin, jolloin 6 kuukauden sääntö ilmeisesti kumoutuu? Joo, tässä on pitkä vastaus. Eli taas mietitään, että onko se asiakkaalle tuttu valmiste siellä hintaputkessa. Ja sitä voidaan tietenkin aina toimittaa asiakkaan niin halutessa. Jos sitten reseptillä on määrätty tämä tuttu valmiste ja jos se on hintaputken ulkopuolella, asiakas voi kieltää lääkevaihdon ja maksaa itse viitehinnan ylittävän osuuden. Ja sitten ajatellaan, että yhteydenottolääkäriin tarvitaan, jos asiakas ei laiteopastuksesta huolimatta pysty käyttämään mitään hintaputkessa olevaa valmistetta. Ja silloin lääkäri harkitsee lääkevaihtokiellon tarpeen. Ja sitten tietenkin hänen pitää perustella, että miksi hän on määrännyt kalliimpaa valmistetta. Eli tämä toinen lakimuutos, joka on voimassa jo. Ja asiakas saa korvauksen silloin valmisteen hinnasta, jos siellä on se lääkärin vaihtokielto. Kyllä. No siinä oli läpikäytynä nyt ennakkoon tulleita kysymyksiä ja niistä osaan ennakkokysymyksistä tosiaan, kuten jo sanoin, niin on vastattu noiden esitysten aikana ja osa on sitten semmoisia, mihin tulee vastaus jälkikäteen sinne sekä Fimean verkkosivulle Fimean toimialan osalta, että Fimean vastuualueiden osalta ja sitten Kelan vastuualueiden osalta sitten sinne Kelan verkkosivulle. Ne osoitteet löytyy tuosta esityksen alusta, että viimeistä tallenteesta sitten pystyy tarkistamaan myös ihan ne paikat, missä ne löytyy.
Nyt mä oon poimittu tähän vastattavaksi myös sitten tuolta webinaarin aikana chattiin tulleita kysymyksiä. Käydään niitä tässä seuraavaksi läpi. Sielläkin on hyvin paljon tullut kysymyksiä. Osa on, mä niitä tästä pystyn selailemaan, niin osa on semmoisia, joihin on myös tullut vastauksia jo näiden esitysten aikana paljonkin ja on samaan aiheeseen tai samaan asiaan liittyviä kysymyksiä, mutta tähän on nyt poimittu ainakin semmoisia keskeisiä, mitä tässä pystytään suoriltaan vastaamaan ja sitten loppuihin laaditaan vastauksia sitten sinne verkkosivuille ja informoidaan sitten näistä, kun nämä vastaukset on saatavilla Fimea ja Kelan verkkosivulla, niin tästä informoidaan sitten Fimean uutisissa kyllä, samoin kuin sen tallenteen julkaisemisesta, mutta otetaan tässä nyt tosiaan muutama näitä chatista tulleita kysymyksiä. Tässä olisi Tommille nyt ensin kysymys. Asiakkaalla on oikeus vaihtaa halvimpaan, mutta miten se sääntö menee versus tämä 6 kuukauden sääntö? Joo, no silloin kun on tämä 6 kuukautta menossa, jolloin asiakas on oikeutettu siihen samaan valmisteeseen Kelaa korvattuna, niin myös silloin voidaan vaihtaa siihen tosiasiallisesti edullisempaan, jos asiakas haluaa. Hänellä on oikeus siihen kalliimpaankin valmisteeseen sen 6 kuukauden ajan, mutta se halvin valmiste tulee kuitenkin kertosina ja asiakkaalla on oikeus se vaihtaa. Hyvä. No sitten Tommille tulee toinen tässä. Entäs jos asiakas ei ole saanut pistosohjausta ja ei tiedä saako sitä, pitääkö tällöin sitten kieltäytyä toimittavasta lääkettä vai toimitetaanko ja toivotaan parasta? Joo, no se pistoshoitohan on saatava sieltä terveydenhuollosta, eli apteekki ei voi ottaa siinä vastuuta siitä, että asiakas ei saa ollenkaan sitä hoitoa ja sitten vaan toimitetaan se lääke. Eli siinä sitten, jos sitä ei ole saatu sitä pistosohjeistusta, niin sitten täytyy olla yhteydessä lääkkeen määrääjään. Ja hän sitten päättää ne jatkotoimenpiteet siinä. Toki voi tulla sellaisia tilanteita apteekissa, että se lääke käydään ensin noutamassa ja sitten mennään vasta saamaan se pistosohjeistus hoitajalta. Että hoitaja saattaa vaikka sillä toimitetulla valmisteella opastaa sitten sen, miten sitä lääkettä otetaan. Aivan, joo. Hyvä. No sitten olisi Jaanalle tässä ainakin muutamia kysymyksiä. Eli asiakas voi piilottaa reseptit näkymästä apteekista. Onko tämä huomioitu? No siis apteekissa voidaan huomioida vaan ne toimitukset, jotka apteekissa nähdään. Eli mitä sieltä reseptikeskuksesta näkyy, että piilotettuja reseptejä ei voida huomioida. Joo. No sitten sairaalassa potilaalle on ohjattu lääkkeen ja laitteen käyttö. Voiko potilas kieltää vaihdon ensimmäisellä apteekkiostokerralla ja silti saada korvauksen? Joo, kyllä. Asiakas voi kieltää määrätyn lääkkeen vaihdon ja saada korvauksen, mutta sitten korvaus sitten lasketaan vain siitä valmisteen viitihinnasta ja sitten asiakas maksaa siitä itse se ylittävä osuuden. Joo. No sitten vielä Jaanalle, voiko alkuperäisen valmisteen vaihtaa suoratuonti, rinnakkaistuonti tai rinnakkaisjakeluvalmisteeseen, vaikka lääkäri olisi laittanut reseptiin vaihtokiellon? No, tämä on meillä SV-ohjeessa niin, että ei voi vaihtaa, että se lääkärin vaihtokielto on semmoinen tabu, eli ei voi. Siinä pysytään. Siinä pysytään. Joo. No sitten seuraava olisi näin, että alle 18-vuotiaalle ei ole kuitenkaan pakko vaihtaa biosimilaariin, vaikka olisi tarjolla rinnakkaisvalmiste. Niin siis alle 18-vuotiaalle ei saa tehdä lääkevaihtoa alkuperäisvalmiste ja biosimilaarin välillä eikä 2 biosimilaarin välillä. Eli voi vaihtaa niin kuin tälläkin hetkellä niihin suoratuonti, rinnakkaistuonti ja rinnakkaisjakeluvalmisteisiin, jotka on siis sama valmiste. Eli siellä on lääkärin vaihtokielto, joka on Kelalle merkityksellinen. Kyllä, just näin. Joo, tässä taitaa tuolla meidän chattikentästä olla nyt nämä tässä vastattavaksi poimitut kysymykset. Siellä tosiaan niitä kysymyksiä vielä jonkin verran on ja paljon päällekkäisiäkin, mutta niihin tosiaan kerätään vastauksia. Niitä käydään tässä tämän webinaarin jälkeen läpi ja niihin vastataan. Eli sitten viimeistään saatte vastauksia niihin kysymyksiin, mitä on tässä nyt ehkä jäänyt vastaamatta esitysten aikana ja tässä tämän chatti-kysymysten vastaussession aikana.
Webinaari alkaa siltä osin nyt olla lähestymässä päätöstään. Sen verran käytän tässä tilaisuutta hyödyksi, että vielä kerron teille muutamasta nyt kootusti vielä lisätiedon lähteestä. Eli Tommi kertoo omassa esityksessään jo, että ohjauskirja apteekeille on lähetetty, se oli tammikuussa, eikö ollut? Joo. 16. päivä. No niin, 16. tammikuuta, sieltä tuli tarkka päivä. Ja siitä informaatiota löytyy, ja sitten myös verkkosivuilla, Fimean verkkosivuilla meillä on avattu ihan nyt tähän biologisten lääkevaihtoa varten omat sivut niin sekä kansalaisille että ammattilaisille, terveydenhuollon ammattilaisille, jotta mahdollisimman paljon olisi selkeää tietoa tarjolla siitä, mitä nyt tapahtuu ja mitä se kellekin tarkoittaa. Ja tuolta löytyy myös Fimean verkkosivuilta tuolta ajankohtaista kautta biologisten lääkevaihtosivun alta, niin sieltä löytyy esimerkiksi tämmöinen esite, josta tuossa on kuva, tämmöinen hyvin tiivis 1 A4 esite, jota saa vapaasti hyödyntää. Sitä voi esimerkiksi printata tai käyttää ihan sähköisesti tarvitsemissaan kanavissa. Et se on ihan vapaasti käytettävissä. Et jos siitä hyötyä on, niin ottakaa ihmeessä käyttöön. Ja myös Kelan verkkosivuilta, mihin Jaana jo viittasi tuossa aikaisemmin, niin sieltä löytyy hyvin tietoa sitten näistä korvausasioista. Olisiko Jaanalla, Tommilla, Jukalla ollut vielä jotakin tässä täydennettävää tullut mielen päälle, mikä jäi sanomatta tai mitä ehkä tarvii vielä lisäillä? Vai tuliko tässä nyt tällä erää tärkeimmät käytyä läpi? Aika paljon käytiin läpi jo. Kyllä, joo. No niin, tässä oli tiivis paketti tähän. Ja tosiaan kiitos oikein paljon kaikille runsaasta osallistumisesta tähän webinaariin. Teitä on ollut tosi paljon siellä linjoilla ja aktiivisesti olette kysynyt siellä chatissa, niin pyritään niihin sitten vastaamaan jälkikäteen vielä. Kiitos oikein paljon ja hyvää päivänjatkoa apteekkeihin ja muille kuulijoille.